Tiliduunari duunaa pääkaupunkiseudulla erilaisia taloushallinnon palveluita ja siihen liittyviä keissejä. Firmassa on satsattu asiakaspalveluun ja tiliduunari on aidosti kiinnostunut asiakkaan bisneksistä. Hän on valmis jelppimään asiakkaita tiiminä heidän kanssaan. Tämä laskennan ammattilainen tarjoaa turvaa ja elämyksiä asiakkailleen. Tiliduunari ei ole pelkkää kirjanpitoa, vaan talouspäällikkö asiakkaidensa palveluksessa. Tee takomalla tulosta tiliduunari.fi.